麻花哟。Näillä vermeillä tehtiin tänään tämmöstä safkaa. Ja jottei gourmet-elämys unohdu, niin kuusen oksa. Ammutaan kovilla, osa kaksi. Toi sattuu ihan vitusti. Ota nyt säkeet ees kiinni. Huomenna lomille. Mitkä fiilikset? Sun on tänään lomille. Vituttaa. Tää video on väärinpäin. Vituttaa. Ammutaan kovilla. Osa kolme. Mitä vittu? Kamina mansikkana ja pekonit tirisee siinä mukavasti. Siinä on kato hedelmä ja liha pois taskusta! Mä hajoan. Oi vittu. Tänään täällä MasterChef-keittiössä olemme tehneet mehusta jäätelöä. Katsokaa kuin herkullista se on ja miten hyvältä se näyttää. Ai että. Ai jumalauta. Must have deep in my mind. Good sleep.
day I'm blind to see and find how far to go. Everybody got the reason, everybody got the way. We're just catching and releasing what we're up to our own day. It's into your body. Otettiin vähän iltapalaa, kun muille ei kelvannut. Vittu on hyviä autoja.